No niin, mukavaa torstai-päivää tai iltapäivää, se on jo yli kolme, vartti yli kolme ja meikäläisille tuli postilappuja pitää hakea, niitä pitää hakea, sitten tuli ennakko- tai äänestyslappu, että mä voin äänestää. Että voin äänestää. Sitten meikäläiselle tuli tämmönen, tuli päätös. Tässä on, että olen hakenut kuntoutus. Tässä lukee, että myönnetty kuntoutus, ammatillinen kuntoutusselvitys. Kesto enintään 16 päivää. Näin, tämmöinen on haettu. Mä oon hakenut tämmöiseen ammatilliseen kuntoutusselvitys. Että semmoinen tapaus. Ja akku piippaa, niin että mutta loppuu akku ihan just tästä vehkeestä. Piippaa, akku loppuu, piippaa, vilkuttaa. Ja nopeasti katsotaan tää kirja, mitä kirje on syönyt nopeasti lukastaa äkkiä. Tää on nopea sitten. Miten Marjoritan kanssa menee? No ei oikeastaan mitään sitten. Tässä on, joo, siinä oli se. Nopeasti tää kirje. Heinillä kaksi lue tässä sinulle muutamia paikkoja ja työpaikkoja ja terveisiä. Kokki ei kiinnosta. Paikka. Raskaan kaluston asentaja, en tiedä onko. Putkimies ei kiinnosta. Myynti esi edustajako se olisi, ei. Koneasentaja. Työpäällikkö. Asiakaspalvelija, no ehkä se voisi mennä. Piirivirke, ei. Kirvesmies, en tiedä menisikö. LV-asentaja, no en mä tiedä LV-asentajasta ollenkaan, mutta nyt piippaa siihen malliin, että siinä oli ne systeemit, kiitos kirjeestä. Ja ihan näköinen, ihan näpsäkkä typsykkä on tässä polkupyörän kanssa. Nyt en nyt näytä sitä naamaa teille, mutta ihan näppärä, kiitos sitä kuvasta. Ja miksi Niilo 22 live-kanavalla on K18 soittolista? No se on mikä on. Ja se on. Näin. Sitten tuli.